Tervetuloa Arjan keittiöön. Täällä mulla onkin vieras tänään. Mun nimi on Kimmo Vehviläinen. Hauskaa olla täällä. Ihanaa, että joku opettaa mut ihmisten tavoille. Hienoa, sä tässä leipomaan nimittäin pullaa mun kanssa. Mutta tää on kyllä helpompaa, kuin sä nyt ehkä arvaatkaan. Ja tää tosiaan on nyt sit semmonen, että tää on pakastetaikinaa ja täällä on hiiva mukana, jolloin ne pitää laittaa sulamaan. Eli laitetaan leivinliinat päälle ja uuniin. Mutta nyt ei laiteta toki paistumaan, vaan se uuni on niin vähän, kuin uuniin saa melkein lämpöä. Nyt on pullat kohonneet. Me itse asiassa tehdään noihin silikonimuotteihin, semmosia passatäytteisiä pullia. Pääset tekemään rahkatäytettä. Mä oon tähän kumonnut 3 tölkillistä sitruunarahkaa. Siihen sekoitetaan ainoastaan nyt noin kananmunat. Ja nyt mä sotken. Nyt sotket. Noin. Ja sit laitetaan sinne mausteita. Inkivääri sopii aika mainiosti. Kultarusinoita. Ne on mantelirouhetta, pähkinärouhetta, pilkottua papaijaa. Onks hyvä? On, oikein hyvä. Eli nyt sitten tähän lusikoidaan tänne täytettä pullaa. Sitten vielä voidellaan noin. No niin, nyt on pullat paistuneet. Sen 15 minuuttia ne melkein ehti olla uunissa ja jähtyivätkin jo hetken ennen kuin me sieltä silikonivuista saatiin ne irti otettua. Ja nyt kun nämä on jähtyneet, niin tähän voidaan laittaa karkkia päälle. Eli näin me saadaan tästä kauniit pullat, jotka kehtaa laittaa kyllä pöytään toiseenkin. Ei muuta kuin kahvia keittämään.